Kyykkivi, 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 kyykkivi. Kyykikivi, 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 kyykikivi. Isäntä ja tyttö nostavat tonkkia jäihin. Kyykikikivi, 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 kyykikikivi. Kävelykeppimiehen rinnassa loistaa aurinko. Ja poika ja koira ryntäävät mereen. Auton rengas. Maahan jää käärmeen kuvio. Se sylkee suustaan mustan kiven. Poissa ovat kadut. Vanha palomies. Pehmeät nahkasaappaat rikkovat oikosulkuja. Meri ja aurinko ja poika ja koira. Vuff!